kopiokone. Se toimii hyvin sillä tavalla, että ryhmä on mennyt jonkinnäköiseen rinkiin. Ja sitten yksi henkilö, tässä tapauksessa minä teen jonkin eleen ja siihen liittyvän äänen. Se voi olla myös ihan replikointia. Ja minä sanon vaikka, ja teen tällä tavalla, että olen erittäin tyylikäs. Ja mä oon tehnyt ton mun vasemmalla puolella olevalle vaikkapa. Niin tämä vasemmalla oleva tyyppi, niin hän kopioi kaiken. Se katsoi tosi tarkkaan, että mitä teki. Ja hän sitten teki puolestaan itse omalle vasemmalle puolelleen olevalle tyypille tuon täsmälleen saman. Minä olen erittäin tyylikäs. Ja seuraava katsoi taas se. Ja sitten se kopioi seuraavan. Minä olen erittäin tyylikäs. Ja seuraava minä olen erittäin tyylikäs. Tolla tavalla noin. Ja siinä tärkeää on se, että ei keksi mitään, vaan pyrki täydellisesti anteeksi kopioimaan. Varsinkin jos käy vaikka tommosia, että yskähtelee siinä vahingossa tai sitten vielä se vasta katkeraa juttua, mitä se yskä toi tuonne kurkkuun, niin sekin on kaikki totta ja mukana siinä jutussa ja kopioidaan ne takaan, että tulee riemukasta siitä.